yksityistä enää ollenkaan. Minä kun en ole mykkä eikä hänkään sokea, mutta uni tulee nopeammin kuin luodit piipusta. Pam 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 pam, niin valtava ja haudan vakava on tää meidän välimatka. Kun koitan puhua sulle, sä väistät ja välttelet. Joten tässä ois taas tää mun monologi. Onko siellä ketään? Kuuletko sä mitään? Onko siellä ketään? Jäkä sarjo tuli, jäkä. Päivästä päivän sulla on samat fucking läpät. Mä en edes muista millaista meillä oli ennen tätä. Koko tää homma sekunniksi sulta tukittua. Kun koitan puhua sulle, sä väistät ja välttelet. Ei näin saa käydä meille. Mehän osattiin riidellä kunnolla, sopia pitkään ja huolella. Mut aika hiljainen on meidän koti, joten tässä ois tästä mun monologi. Onko siellä ketään? Kuuletko sä mitään? Onko siellä ketään? Onko siellä ketään? Kuuletko sä mitään? Onko siellä ketään? Mehän osattiin. Joten tässä ois taas tää mun